Matteus 937 38 Jeesus sanoo opetuslapsilleen, Satoa on paljon, mutta sadon korjaajia vähän. Pyytäkää siis Herraa, jolle sato kuuluu, lähettämään väkeä elonkorjuuseen. Lähetystyössä ollessani olimme kansainvälisellä lähettijoukolla koolla iltayön rukouskokouksessa. Joukossamme oli sillä kertaa vieraana myöskin englantilainen nais lähetti Barbaro nimeltään. Hän kertoi ollensa äskettäin lähetysmatkalla Jugoslaviassa ja oli pysähtynyt majataloon yöpyäkseen siinä. Huone oli kylmä, majatalon pitäjä kävi yöllä lisäämässä öljyä lämmityskaminaan. Oli monenlaisia häiriötekijöitä ja nukkuminen ei oikein onnistunut sinä yönä. Barbaro kertoi, että hän kävi erityisen rukoustaistelun tuona yönä. Yksi hänen rukousaiheestaan liittyi lähetykseen. Hän rukoili hartaasti, Herra, pelasta tästä kylästä joku nuori mies. Anna hänen olla muslimi ja tee hänestä lähetystyöntekijä sellaiselle alueelle, missä evankelimia on julistettu vähän tai ei ollenkaan. Yöllisen rukoustaistelun jälkeen matka jatkui ja hän tuli Itävaltaan, missä pastori Misko Hrovatek teki evankimystyötä Jugoslaviasta Itävaltaan tulleiden siirtotyöläisten parissa. Miskon työn kautta eräänä päivänä Jugoslaviasta kotoisin ollut nuori mies tuli uskoon. Ja kun hän tuli sitten tutustumaan tähän lähetystyöntekijä Barbaroon, hän toivoi, että tämä lähetti vierailisi seuraavalla Jukoslavia matkalla hänen perheensä luona, kertomassa perheelle, mitä hänen elämässään on tapahtunut. Ja muistaakseni hän pyysi myöskin viemään sinne muslimiperheeseen kristillistä raamattukirjallisuutta. Barbaro otti tehtävän vastaan. Hän sai osoitteen ja kartan, minkä avulla perheen koti löytyy. Kun Barbaro tuli kartan osoittamaan kylään, hän hätkähti. Tässä kylässä näyttäisi oleva jotain tuttua minulle, sitten hän muisti tässä kylässä hän minä yövyin, tuossa on se majatalo, missä kävin rukoustaistelua yön hiljaisina hetkinä. Jumala oli viinissä pelastanut tästä kylästä kotoisin olevan nuoren muslimimiehen, joka oli Jugoslaviassa asuva albaanialainen. Euroopan kristillinen lähetys lähetti Sällin raamattukouluun. Ja juuri noina aikoina Albanian radion kautta evankeliumia julistanut mies kuoli leikkauspöydälle silmäleikkaukseen. Ei ollut ketään tiedossa olevaa Albanian kieltä taitavaa uskovaa työn jatkajaksi. Ja Sally oli juuri tullut sinne raamattukouluun ja hänet kutsuttiin Albanian radioevankelistaksi ja myöskin kääntämään nykyalbanian kielelle uutta testamenttia. Hän sai lähetystehtävän maailman ateistisempaan maahan, joka oli täysin suljettu lähetystyöltä, missä kaikki uskonnollinen toiminta oli ankarasti kielletty. Jumala oli kirjaimellisesti kuullut Barbaron rukouksen. Moni kristitty joutui kipuilemaan rukousvastausta odotellessaan. On ainakin neljänlaista rukousvastausta, jotka vain mainitsen. Ensiksikin toisinaan Jumala vastaa heti ja antaa sen, mitä pyydämme, kuten edellä kuulimme. Toisinaan Jumala vastaa, mutta eri tavalla kuin pyydämme. Tämän sai esimerkiksi Paavali kokea, kun pistintä ei otettukaan pois. Oli tyydyttävä siihen vastaukseen, että Jumalan voima tulee täydelliseksi heikkoudessa pistintäkantaessa. Kolmanneksi, joskus Herramme viivyttää vastausta, mutta vastaus tulee sitten aikanaan, kun jaksamme odottaa. Tämän sai kokea esimerkiksi Sakarias ja Elisabet kun vuosikymmenien rukousten jälkeen Johannes Kastaja syntyi heille. Neljänneksi, Jumala voi myös pysyvästi vaieta, ei vastaa lainkaan, kuten Johannes Kastajan surmaa ja Herodes Antipas sai kokea. Hän oli kiinnostunut ja odotti tapaavansa Jeesuksen ja kärsimysviikon aikana se tapaaminen yllättäen onnistui. Hän esitti monia kysymyksiä Jeesukselle, mutta evankelimi kertoo, että Jeesus ei vastannut hänelle mitään. aika oli mennyt ohi, ja niinpä Herodes alkoi pilkata Jeesusta ja halveksia häntä yhdessä sotilaiden kanssa. Jeesus sanoo Markus 11.24 mitä ikinä te rukouksessa pyydätte, uskokaa, että olette sen jo saaneet ja se on teidän. Rukousvastaus varmasti tulee ja se saadaan sellaisena kuin Jumala hyväksi näkee. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Isän Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon meidän ja teidän kaikkien kuulijoiden kanssa nyt ja aina. Amen.